Tulliko se Turposta keppimestari? Tappa siltä mallia, kun tuohimestari ja halkomestari opettaa. No onko se halkomestari teillä? Katsottamassa. Sinähän oot hirveen halon löytänyt. Otappa siitä Turpo mallia, kun halkomestari näyttää. Oho, ärähtikö se vähän? Vähän muraati. Ei oikein tykännyt tuo halkomestari, kun se halolle mentiin. Ei sinne mitään. Hyvää juhannuksen odotusta kaikille ihmisille ja näin poispäin. Tuossa on aamulla sain tuosta niin isoimman kuhan nyt, minkä on suonut. Ja se näkyy sille sitten kalastusvideossa, sitäkin pyörätin tuossa eteenpäin ja mennäsin hävitte siinä pätkiä. Muistikortin ajatuksessa tyhjenni. Siksi minä tein nyt äkkiä video, että minä en niitä hävitä, saatana. Ajatuksessa saattaa aina mennä, niin semmonen ohjelma on sitten, jos semmonen sattuu tai muistikortti tyhjennetä kovaa levytä poistaa vahingossa jotta, niin semmonen ohjelma kuin Rekuva. Rekuva. Se on ilmainen ohjelma, sillä se on pallautettua muistikortilta kovaa levytä, mistä vaan niin videot, kuvat ja näin poispäin. Ja se ei maksa mitään. Tapahtuu kädenkäänteessä. Kädenkäänteessä se homma. Ja. Ei siinä mitään. Laitan siinä sitten kuhan suolla ja huomenna savustella. Ja voisi sitä jonkunlaista savustuspätkiä sitten tehdä. Ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummasempia pikaisia tunnelmia vaan tästä. Ja lähette tuossa videoihin tekkoja. Kalavideot ja näin laittoon linjalle. Se on, hei hei!